Minä olen Jani ja toimin luokanopettajana Tuusulassa. No, paras puoli tässä pelissä on, että se parantaa sitä luokan yhteisöllisyyttä. Ja sehän puolestaan sitten vähentää koulukiusaamista ja lisää sitä kouluviihtyvyyttä. Ja sehän on sitten itsestäänselvyys, että tämmöiset asiat parantaa niitä oppimistuloksia sitten aineesta riippumatta. Että pelin kautta niin opitaan asettamaan ne tavoitteet ja sitten pelin kautta niin luonnostaa oppilaat niin huomaa, että niihin tavoitteisiin päästään niin yhteistuumin kaikista parhaiten. Minkälaista on ollut pelaa sairaala peliä luokassa? No mun mielestä se on tosi kiva, koska se silleen yhdistää meidän luokkaa. Et ekaa kertaa kun me pelattiin, niin meidät laitettiin pelaa silleen, tytöt pelaa eri ja sit pojat pelaa eri, koska niinku, varmaan Jussikin ajattelee, että me ei tulla toimeen. Okay. Joo. Ja nyt se on helpottunut ja huomattavasti, niin se on tosi kiva, että se on kehittynyt tolleen noin nopeasti. Mutta tuolla saa vaan 2 ja työttää siltä sieltä. Mennään uimaan. Jes, me saatiin. Työpaja. Joo, työpaja. Se on vika. Jes, työpaja tulee. Jes. Ruokaakin on 7. Kyllä. Niin on. Kalastamaan. Ihan kalastaa. Jes. Työpaja tulee. Kalastaa. Työpaja. Ruokaa. Kyllä. Opi.